Joo, mä löysin hyvän levy. Pistääks soimaan? Pistetään vaan. Tota noin. Viittiks kertoo yksi juttu. Mihin, missä laitetaan tämmönen autoon? No eikö sä nyt yhtä CD:tä osaa laittaa sisälle? No sehän tulee tätä... Se varmaan täällä tai... Ei täällä ole CD-soitinta. CD. Ei ole CD. Mut ei mitään. Tää on varmaan kato niin uudenaikainen, että ei kukaan enää CD-tä kuuntele, vaan laitetaan USB-tikku sisään ja kuunnellaan musiikki siellä. Elikkä tota USB. No sehän on tietysti... No sehän on tietysti täällä näin. Kyynärnojan sisällä on AUXi. Ei täällä ole ees USBia. Eikä me ensin auta muuta kuin kuunnella radioa. Pitäisköhän tota käydä marjoja poimimassa, mitä luulet? Eiks taas hyvä vehe tommoseen hommaan? Tarpeeksi iso pyöräinen. Mennään mettään. Okei. Mä en tiedä muuten hyvä marjapaikka, mennään sinne. Siinä on vähän hankala päästä, mutta eikö jos... Kyllä tällä pääsee. Eikö tää on hyvä testata tällä vehkellä? Oo. Okei. Se melkein rupee mansikka-aika olemaan. Niin, joo. Eiks ne tuolla mettässä kasva kuitenkin? Eiks marjat yleensä kasva mettä? Niin.
päästiin tänne raitoon takamettille. Hienosti tuntuu kulkeva. Joo, tässä on 3-litrainen turbodieselmoottori ja semmonen 260 heppa. Vääntöäkin on riittävästi. Ja... Mitäs tykkäät alustasta? Että ainakin tuossa pelkäjän paikalla tuntuu, että tasasta on mennyt. Kyllä se toimii ihan hyvin. Että sehän on semmoinen säätyvä, semmoinen Terraintech-systeemi siinä, että kun on ilmanjouset, niin se säätää itse sitä. Ja sitä voi myös käsin sieltä säädellä sitten, jos tykkää nipelöidä sitä systeemiä, niin sitä voi säätää ylös tai alas. Tämä on automaatti. On joo. Tintronika automaattivaihteesta. Menee silleen tosi pehmeästi. Et ohituksessa joskus vähän tuntuu, että siellä on vähän liian iso vaihe. Nämä on 8 pykälää. Joo. Aika siis edelleen pelkää paikalla tuntuu, että hemmetin hieno kyyti. Kyllä. Penkit on pirun mukavat, säätyy. Apparipaikalla kino säätöä riittää. Joo. Tää on tosi moneen suuntaan säätyvä kuskin penkkikin, niin menee ylös alas sivuilla ja ympäri. Mitäs muuten auto yleisimmästä tykkää? Mun mielestä toi keula, niin varsinkin noi valot. Ne on saatu sopivan semmoinen ärhäkkään näköiseksi, mutta sitten, koska kaikki ei tykkää kuitenkaan siitä ja nykytrendi rupeaa olemaan vähän kulmikkaampi, niin siinä on kuitenkin semmoista pientä särmää. Sporttinen ulkonäkö, hiukan. Isoksi auto, todella niin, kyllä. Ei ole semmoinen perinteinen maasturi, mikä on kirveellä veistetty. Tuossa vähän kikkailtiin maastossa. Vähän niin kuin maastolla on minun. Aika jämäkästi menee. Kyllä se menee. Ja siinä kun pyöräsäätimestä säätää offroad-asentoon, niin se menee sillä mukava hitaasti ryömiin. Ja se mikä siinä tulee myös mukaan kuvioihin, niin jos on alamäkeä, niin se automaattisesti hidastaa sitä kulkua. Se ei pääse vauhtia menemään liian suureksi. Se mikä kanssa auttaa tämmöisessä maastoajossa, kun on kiviä ja puskaa ja oksaa ja muuta täällä ympärillä, niin tässä on tutkat ja kamerat edessä, takana ja peileissä, niin se välittää kuvaa tuonne ruutuun sisälle. Ja siinä on ensinnäkin on semmoinen lintuperspektiivikuva, että näkee ihan kuin leijuisi tuolla auton yläpuolella, niin näkee joka puolelle. Että, ja periaatteessa voisi ajaa pelkästään senkin kuvan perusteella. Mm-hmm. Ja sitten sen lisäksi on se normaali taaksepäin näyttävä kuva. Niin. Hei, eiköhän lähdetä niitä mansikoita hakemaan? Haetaan joo, katsotaan. Uhuu! Milläs me teemme mansikoita muuten kannetaan? Milläs mä tämän voin? Aika vähän täällä kyllä näkyy näitä mansikoita. Minkäs näköisiä ne muuten oli? Aika vähän täällä näitä mansikoita kyllä on. Nyt sataa kyllä niin paljon. Ei tiedäkö mitä? Ei tuolla näy niitä mansikoita ja siksi tuleeko siellä sataakin? Siellä kastuu. Vesisaara tuppaa tekee semmoista. No. Mansikoita ei näkyy. Innoittavaa. Se on. Kun suihkussa kävis vähän isommassa mittasuhteessa. Pitäisikö meidän katsoa, jos niitä saisi jostain muualta? Ostetaan jostain, mutta ei kerrota emännällä. Joo, tehdään niin. Okei. Okay. Nyt löytyy mansikat.